Huomenta. Ja päivää, kello on 9:30, oli lähes 10 bussilla tonne Bangkokin snookkeri kisoikattomaan ja tulin tähän Pattajan pohjoiselle bussipysäkille tai bussiasemalle ja kävin skootteri viemässä äsken tonne parkkiin. 40 patin vuorokaus on tuo skootteriparkki. On hyvä paikka. Saa suojaa ja sieltä saa numeroja, sit vastanumeroja. Etukäteen näköjään piti maksella. No, jos on kauemmin, niin sit maksaa varmaan lisää. Jos ei pääsekään tulemaan, mutta vuorokaus on maksettu. Eilen kävin tilaamassa täältä lipun ja lipun valmiiksi, nyt sitä täytyy käydä tuossa luukulla vielä vaihtamassa. Joo, Morsi Bangkok on bussiasema, se on Bangkokin pohjoinen bussiasema. Täältä pääsee kaikki huohini ja tuossa näkyisi olevan Ekkamaan asemalle, mikä on siinä Bangkokin niin kuin läntinen asema, niin sinne oli aika paljon. Tai nyttenkin näkyy tuossa. Tää on Ekkamai, tää ykkönen. Ekkamai jono, niin siinä on porukka. Mä menen tänne. Tänne vaihtaa tuon lipu. Joo, sit on lippu saatu ja odottelemaan 10 bussia. Täällä pyydettiin oli 1.5 tuntia ennen ja kello on nyt 1.5 tuntia ennen. 1.5 tunniksi sitten tonne istuskelemaan. Täällä on tämmönen iso odotusaula. Näkyy milloin seuraava bussi lähtee. Ekkamaihin lähtee 10:00 ja morsittiinkin 10:00. Siinä on bussi jo vartoamassa. Bangkok Pattaja. Täällä on bussiasemalla. Saa sapuskaa ja katsotaas mitä näkkiä täällä on. WC:t löytyy tuolta perältä. Täällä on vähän myymälää. Kylmiä juotavia. Kaikki. WC maksu 3 pattia. Näkyy olevan. No, ihan viihtyisä paikka. Isot tuulettimet tuolla ylhäällä. Tämmönen. Pattajan pohjoinen bussiasema. Joo, sit ruvetaan vaan vartoille. Pääsee reissu. Tässä tulee taas uusi video, niin muistakahan sit tilailla kanavaa, ketä ei ole vielä tilannut, niin pistellään lisääkin videoita täältä. Ja tossa varmaan tulee Bangkokin päästäkin jonkun verran. Tulee huomenna siin kaverin autoa tullaan kaverin kanssa takaisin päin. Normaali tyyli. Bussi tuli 10 minuuttia myöhässä. Tää on Taimaas ihan normaali. Se oli aikaisempi bussi tonne Ekkamaihin. Se oli hajossa täällä ja bussi oli jo 1.5 tuntia ennen täällä. Joo, 131 pati on tää. Tää kyyti tonne Bangkokin pohjoisbussiasemalle. Kattelin tosta samalle Huohini bussit, oliko se 487 patia taisi olla. Joo, alle 500 kuitenkin oli niin tonne Huohini. Sitten ei ole sekään kallis. Ei ole matkalaukkuja, kun reppu, niin ei tarvi mennä tonne niin kiirusti. 20 kiloa laukku kuuluu käsimatkatavaroiden lisäksi ja tää saa tuohon samaan hintaan vielä. Joo, tämmönen bussi. No, sit päästiin lähteen. 20 minuuttia myöhässä. Taimaan tyyliin. Täällä on se ainakin hyvä, että bussit ei lähde ennen aikoja. Ajallaan, niin
melkein väittää, että kerkii bussiin kuin bussiin. Tullaan tähän Norppattajaroudille. Sitten tosta vedetään Sukunvittiin. Ja mikä on tässä just ihan lähellä. Ollaan muuten tosi lähellä Pankopattaja sairaalaa ihan. On ihan tossa vasemmalle, mutta sadan parin sadan metrin päässä. Joo, sit ollaan Bangkokin Smart City bussiasema. Täällä on ennenkin ollut, tää on tosi iso asema. Tästä tuli taksikuski heti jo pyytään kyytiin ja tietää paikan mihin mennään, niin lähdetään jatkaa. Semmoisen pikku vinkin mä annan porukalle, ottakaa. It's working now, all time. Joo, niin ottakaa kaksi paikkaa, kun on halpa. 131 pati oli toikin, niin kaksi paikkaa, niin sit saa laukut viereen ja saa vähän löhöltyä ja oltua. Joo, se olikin moottoripyörätaksikuski ja siinä on 13 kilsaa matkaa, niin mä luulen, että mä otan ihan auton. Niin kauan istuskella siellä takana. Tämmönen Pastu City also myöskin ja bussit kaupunkiin, mutta joo, täällä on oltu sitten varmaan 3-4 vuotta aikaa, kun lähdettiin tästä tuonne pohjoiseen. Tai mihinkään pohjoiseen, kun korattiin. Ja joo, nyt mennään katsoa taksi tuolta ja sen kanssa sinne. Joo, sit päästiin taksin kyytiin ja katsotaan kuinka kauan kestää. Bussi oli tunnin myöhässä. Ei nyt ihan tuntia, mutta 50 minuuttia. On aikamoiset ruuhkat tossa kaupungissa, kun tultiin noita isoja katuja. Siellä oli yhdessä kohtaa niin joku auto kuorma-autoa sipannut. Ja joo, tää on tämmönen vähän vanha bussiasema. Tää Morsit jäsen. Saisinko tähän uudistaa sitä? Siellä alkaa snookkeripatsi. Mitä ajattelin mennä kattoon, tai ensimmäinen mitä ajattelin mennä kattoon, niin alkaa puolen tunnin päästä. 13 kilsaa on jotain matkaa tästä sinne. Tuskinpa siihen ehtii, mutta siellä tulee matseja koko illan, ettei ei ole mitään kiirettä sen puoleen. Kun täällä vaan aika kulutellaan. Snookeri kiva mennä kattoo, kun noin mestarit pelaavat siellä. Kaikki aivan parhaat tänä illalla pelaa rokettikin siellä. Trumpi pelaa ja siellä on paljon kovia nimiä. Katsotaan, kun ollaan siellä paikan päällä, niin mitä siellä näyttää. Joo, sit käytiin tuolla kampuksella, mutta oltiinkin ihan väärässä paikassa ja uudestaan taksi alle ja sitten semmonen tunni ajo, niin sitten ollaan oikeassa paikassa tätä Bangkokin keskustaa sitten riittää. Joo, se oli ihan oikein universitin, Thammasat universitin paikka, mutta se pelipaikka ei ole siellä se Thammasat, joten sitten näkee vähän enemmänkin. Mutta kartta näytti Google Mapsiin, kun pisti paikan nimeni niin ja samalta taksikuski, minkä mä nyt otin tosta, niin sekin sitä haki varmaan vartin verrasta oikeeta paikkaa. Niitä oli tää muuallakin. Nythän sanois mennä moottoritien takaisin ja sit sieltä löydetään. No ei se mitään, tää on ihan kiva katella. Täällä ei oo taksitkaan kalliita, niin katellaan paikkoja. Löytyy oikea paikkakin. 36 kilsaa tultiin sieltä kampukselta tänne ja nyt on täällä Big Red, Six Red. Tää on iso alue. Voi mennä Bangkokkikin iso ja tääkin.
Jostain saa varmaan tikettejä. Nyt täytyy mennä semmonen paikka hakemaan. Joo, täällä on kaikki. Oheistuotteita, sapuskaakin ehkä olevan. Tässä on vähän nälkäkin. Aamulla on syöty 2 karjalan piirakkaa ja 4 pientä nakkia ja jotain muuta pientä. No. Täällä on vippipaikkoja. Tammasat University Convention Center ja se oli ihan vastaava. Tää on vaan Rangsitti tää ja se missä mä olin siellä Bangkokis siellä aika keskustas Jorannalla, niin se oli sitten tähän eri vissiin. No, oikea paikka löytyisi. 700 pati meni tohon taksiin, 20. Ei tullut kallista tunniistumisesta. Joo, sit sisälle. Joo, eka peli tuli katsottua. Binghammi voitti. Nyt katsotaan seuraavaa peliä. 4 aikaa Jack Trump aloittaa tunnin päästä. Trump aloittaa tunnin päästä. Samaan aikaan pelaa Joe Dillon ja Ricky Valdez. Joo, tässä on vähän pykäliä. Siellä täytyy olla varusteet. On mukaan. Täällä skannataan varusteet ja kaikki tänne sisällä. Nyt lähdetään ulos syömään. Sitten katsoo seuraava matsi. Kello 16, tunnin päästä. Kaiken sähläilyn jälkeen niin tultiin ihan hyvää aikaa. Kello 16 piti vasta olla tavallaan niin kuin gameit alkaa. Mutta tuli vähän Bangkokin pohjoispuoltakin nähty. Tää on tosiaan Pathum Thani tää alue. Ja sama yliopisto kun tuolla missä ensin oltiin, missä ei näkynyt ketään. Ei ollut ruuhkia, no ei kyllä täälläkään. Myös loskattomaa. Ja oikealla olevassa pöydässä pelasi Jimmy White ja reunimmaisessa pöydässä pelasi tämä Ricky Walden. Ja sitten siellä ykköspöydässä niin siellä pelasi toi Tom Ford ja Unnuhi vastaan, Taimaan Unnuhi vastaan. Ja Unnuhi voittiko sitten 5-1 tai ei kun 5-3 voitti jo Unnuhi. Noita muita mä muistan, mutta Trumpin peli kesti kaikista pisimpään, niin se oli häviöllä 3-1 ja niin poispäin. Ja sit 4-4 tuli tasaa ja sit jo näytti, että kuinka mahtaa käydä sen 5-4 kanssa, mutta kyllä se sit niin kuin pesi sen, voitti lopultaan. Kritsanut oli sen taimaalaisen nimi, kenen se pärjäs, se nuori kaveri pelasi tosi hienosti. Nyt ollaan menossa mun kuskin kanssa, Nanan kanssa tonne ilmeisestikin Zonburi ihan vie mut ja lupas huomenna kuskata mut kotiin. Joo. No, hyvä, että on tommonen nuori nainen autokuskina, niin itte tämmöset vanhat silmät, niin tämmöset pimeällä kun tulee autoja vastaan tuolla, niin täällä on kenen ajakaan. Mutta tämmönen homma ja en tiedä kummonen video tästä tuli, mutta aamulla lähdettiin Bangkokkiin. 10 bussilla piti lähteä ja bussi lähti 20 minuuttia yli myöhässä ja sit se oli 50 minuuttia myöhässä, kun oltiin tuolla Morsitin bussiasemalla Bangkokin pohjoispuolella ja sieltä sit taksiin ja Tammasit Univers
City kampukselle ja siellähän ei näkynyt ketään eikä mitään. Joo, ja sit selviski, että Tammo City University on vähän niinku muuallakin siellä Bangkokissa. Mä olin tullut 13 kilometriä sieltä Morsitista etelään ja sit taksi ja sit taettiin se Morsiti bussiasema ohitte 36 kilometriä sinne pohjoiseen, sinne Pathum Thaniin, ja sieltähän löytyisi paikka. Ja joo, ei mitään menetetty, siinä oli tunti seuraavien pelien alkuun, mitä mä en ajatellutkin, ja tota, Trump ja kumppanit siellä sitten pelasivat. Tämmönen video tästä tuli, pistäkää kanavaa tilauksia, jos kiinnostaa. Meni vähän pimeälle tää loppu, mutta täällähän ne painaa ilman takavaloja, niin kuin Suomessakin. Sinnekin meidän paketti ihan pimeänä. Ollaan jossain Bangkokin Somburin välillä, en tiedä. Mutta Nana tietää, mihin mennään. Tämmösiä jatketaan.